No niin, morjesta. Me ollaan saatu tänne Niklas Laakso meidän kutsuvieraaksi mukaan. Niin mitä sä oot nauttinut matkasta tähän mennessä? Moro. Ihan kiva ollut. Kyllä täällä on taas hyvä porukka. Joka vuosi on aina kiva lähteä tänne Keisarinaan. Tuttu porukka ja hyvä meininki ja hienot maisemat. Ja kiva kyyti tällaisella keisarijunalla ehdottomasti. Ehdottomasti. Ja mitä sä odotat eniten täältä matkalta? No kyllä mä otan samaa mitä viime vuonna. Että pidetään porukalla hauskaa ja on hienoja kuvauspaikkoja ja hienot maisemat. Ja onhan tää ihan erilainen kuin tuolla perus VR:llä matkustaisi. Vähän sitä sanotaanko astetta parempaa siitä ekstraluokasta. Joo, se on just näin. Ensi vuoden junaa koskien, niin jos sä päätät lähteä messiin, niin onko sulla jotain toiveita tai ehdotuksia meidän junaa koskien? No joo, itse asiassa tuossa vähän mainitsinkin ennen kuin hypättiin junakyytiin, että olisi aika nastaa, jos lähtisi tuosta Tampereelta siellä kun tulee majailtu aika paljon, niin se olisi aika jees, jos siitä pääsisi suoraan asemat lähteä johonkin. Jes, kiitti paljon kun oot messissä. Hei, kiitos paljon. Kiitos.